on vaan teille kaikille hyvät ystävät ja stalkerit. Tällä kertaa pelataan Custom Storya, josta minä näin painajaista ja siksi ajattelin, että vittu nyt pelataan sitten. Ei muuta kuin sinne ullakolle sit vaan saatana. Ihan vitun pitkä teksti ja siksi tossa on trollface. Lyhty! Jee! Jee! Se on mukavaa kun lyhdyn saa heti alussa. Tulee hyvä mieli. No tänne saa vaan homo! Ihan kasvit ei mun avainta niin. Saa. Mun avain. Mitä? Tuhoutumaton kasvi! Veriviholliseni! Why won't you break? Öljy on paras. Tyhjä kaappi on ihan ok kans. Kyllä tindapauksikin käy. Olisi joku marssinut tässä näin. Sit se on vaan päättänyt, että käännynpä ympäri ja kävelen käsillä niin loppumatka. Borussia. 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 William? It's so cold. It's cold. Pistä vaatteet päälle, homo. Okay, I'm fine now. And we continue on to destroy the plants of universe. Kaikki kuolee. Miksi mä mahdu tänne? Mä haluun sinne. Se on portaali. Toisen ulottuvuuteen. Pistän tuolin sinne. Ede! Mene sinne niin. Noin. Noin, nyt siinä on järkeä. Jee! No voi vittu. Tää on nyt sit se ullakko, niin. Perfecto! Voi kyrpä! Se olen vain minä. Siivooja. Rauski. Täällä siivoan. Ei tarvitse minulle suuttua tai mitään. Minä vain siivoan. Jaa! Jaa! Mun ullakollani on ruumis. Sehän on hieno juttu. Joo, ruumis, jolla menee käsi pöydän läpi. Selittäkää mun miten se on mitenkään mahdollista. Se menee jalatkin toistensa läpi. No voi vitu Jeesus. Hey guys, what's going on in Huuna halulula. Mitä tapahtuu? Kaunis. Kaunis pää. Kaunis ja mukava, joka ei käy minun kimppuuni pää. Älä käy mun kimppuun. Power of Christ compels you, morso. Älä tule sieltä kaapista. Älä tule sieltä kaapista. Se ei olekin, et sä tuu sieltä hyvä. Ei sitten. Mä ammuttiin just haulikolla. Sattui vähän. Jumalauta! Mä ammuttiin 2 kertaa haulikolla. Haulikko morso. Iso katto. No. Toi itse asiassa auttaa. Mä en tiennytkään, mä pystyn yhdellä vitun sytkärillä sytyttään 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kaat. 18 kynttilää! Vili! 16 kynttilää! Vittu mun matikkapää on paska. Yes, sama! Jatketaan eteenpäin. Boin! Mennään pois. Tää ei auttanut yhtään. Mennään sinne silti. Oikeesti. Oikeesti. Herätys! Ja käsi. Are you okay there, buddy? Missä on peniksesi, hyvä herra? Mä nyin tän tuolin nyt sua altas pois.
Ihan vaan siksi, koska mä haluan tän tuolin. Noi oli huonoja tuoleja. Nää on tuolit. Sä saat tommosen tuolin. Mä otan tän. Se on mun tuoli nyt. Pieni muna! Ai mä... Joo. Eikä heitsäs köpelöimpiä penistäsi. Noniin! Otetaan kunnolla taas. Pidä tuolis sit saatana runkkupussi. Ai nyt on kaapit käännetty toisinpäin. Ihan vaan siksi, että mua vituttais kun morse tulee mä en pääse niin. Kiitos tästä. Kiitti muroista. Ja sit kuusesta missä ne lilluu. Vittu sä oot ruma! Can't touch this. Can't touch this. Hide. Okay. From holy fuck! Holy fuck! Holy fuck! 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 Enter morso! Missä se on? Se on siis huoneessa mun vieressä. Juokse! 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 Tänne sit varmaan. Ei se pääse! Jakkamorso, terve! Kuka rikkoi ikkunan? Mikä on tämä musiikki? Mene takaisin. Ai en mene. En mene takaisin. No voi vittu. Ei sit mene takaisin. Aha, morso. On niitä ruumiit, pakko heitellä täällä ympäri käytäviin. Ei se lentänyt alas sit ikkunasta vitu urpo. Sieltä on roikkuu. Kuka vittu sen ees heitti? Siinä jos makoilet. Roikut. Mä koitin hypätä ulos ikkunasta. Kaappimorseen mä yritän hypätä ulos ikkunasta. How do you deal with this situation? En mä keksinyt muuta. Tässä on jalka. Missä käsi? Kenen jalka tää on? Kenen jalka tää on? Sulla on 2 jalkaa. Kenen jalka tää on? Nyt on kyllä niin vittu iso muna. Herätys! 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 Pidä tunkkis saatanan pelle. What? Käsi! Käsi! Käsi in the jarrow. Tänne. Oh fuck! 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 Ei se pääse! Shit! Ei tälläkään pääse! Shit! Mihin mä piiloon? Mitä? What? Really? Okay. Okay. Hei! Katso sitä! Löysin triggerin! Ah! Hop! Mikä avain? Ei! Minut loppu öljy. Ei.
Ei, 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 ei! Ei, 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 pois. Pois, pois. Erittäin paljon pois. Ah! Oh fuck! Oh fuck! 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 Anteeksi, mitä tapahtui äsken? Miten mä oon siellä kaapissa? Oon mä sen kaapin läpi? Ei, mä oon sen ulkopuolella. Mä oon sen ulkopuolella vaan jumis! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Älä tuu tänne! Älä tuu tänne! Älä tuu tänne näin! Älä tuu tänne! Älä tuu tänne! Älä tuu tänne! Älä tuu tänne! Joo, no niin. Sori pojat, mut nää tämmöset homo-orgiat ei oo oikein mun juttu, niin anteeksi, mä menen täältä. Anteeksi kovin paljon, anteeksi. Hyvä perse, anteeksi. Joo, mennään tänne. Hoppa. No, hoppa. Laatikko. Käsi, auta käsi! Ota vittu laatikosta, ota. There we go. I am not afraid of you. Not afraid. Home is behind. Only more souls ahead. There are many puzzles to tread. I just picked up a trigger in the basement. It's done. I got a working version of the potion. Good for you. I think I'm about to get raped as I go back to the room with the tables. I just ran out of fucking oil again. Out of labor! Leipä out there. Key to main storage. Main storage! Take bread. Bread help. Morso, oletko kunnossa? Vaikutat olevan suurten kivelohkareiden alla. Sano, jos voin auttaa. En mä auta. En tiedä kuka tuo herra tuolla edessä on, mutta hän haluaisi varmaan leipää. Ole hyvä. Toin sinulle leipää. Etkö haluakaan olla ystäväni? Vois mä vielä mennä pois. Jos mä vaan asentan tän leivän tohon pöydän ja menen pois. Erittäin paljon haluan antaa tämän leivän siihen. Last and only time, Derek. Stay out of my research. There's someone in the attic building a strange machine. Noniin, se oli Custom Story The Attic Chapter 1 ja Morso Edition. Toivottavasti nautitte. Teillehän minä tämän tein. Varo!